Tervetuloa mukaan uuden videon pariin. Tällä kertaa tutustumme vanhaan ratapohjaan Kivilouhimon ja Siitamaan seisakkeiden välillä. Ratapohja alkaa Orivedellä Siitamaan Kivilouhimolta ja päättyy Siitamaan asemakylään. Ratapohjan pituus on noin 4,3 kilometriä. Lähdemme liikkeelle ratakilometrin 222 pohjoispuolelta. Paikka sijaitsee Oriveden asemalta noin 5 kilometriä Tampereelle päin. Siitamaan ratapohja sijoittuu vuonna 1882 valmistuneelle Tampere-Haapamäkin radalle. Ratapohja on osa tätä alkuperäistä radan linjaa. Uusi rataoikaisu rakennettiin 1967, jolloin myös vanha ratalinja poistui käytöstä. Kaksoisraide saavutti Kivilouhimon 4. syyskuuta vuonna 1967. Siitamaan kivilouhos on Siitamaan koillispuolella sijainnut kivilouhimo. Kivilouhimolta louhittiin esimerkiksi kaikki Tampereen ja Oriveden välillä käytetty ratasepeli, kun rataa rakennettiin. Kyseinen kivilaji on granodioriitti. Louhokselle johti myös tältä vanhalta ratalinjalta pistoraiteet. Toinen haarautui lännestä ja toinen idästä. Lännenpuoleinen raide haarautui nykyisen hiekkatien risteyksen kohdalta. Louhoksen syrjäraide avattiin virallisesti 16. marraskuuta 1950. Syrjäraide oli käytössä vielä 80-luvulla ja vaihde purettiin vasta 1. marraskuuta 1993. Louhoksen kohdalla sijaitsi myös henkilöliikenteen seisake vuodesta 1957 vuoteen 1975. Seisakkeen nimi oli osuvasti Kivilouhimo, ja se palveli pääosin Louhoksen työmatkaliikennettä. Seisake avattiin 22. heinäkuuta 1957, ja henkilöliikenne lopetettiin 26. toukokuuta 1974. Kivilouhimon seisake sijaitsi ratakilometrillä 222 ja 71 metriä. Tämä lukema on siis rataa pitkin laskettu matka Helsingistä. Nykyisin Kivilouhimon kaksiraiteisen ratapihan kohdalla ei enää ole kiskoja. Ratapihan paikka on kuitenkin nähtävillä maastossa. Vaihde ratapihalle oli olemassa vielä ainakin 1993. Ratapohja on kokonaisuudessaan ajettavissa. Tien nimi on Vanhan radan tie. Tämä vanha ratapohja oli yksiraiteinen, kun taas uusi rataoikaisu tehtiin kaksiraiteiseksi. Kivilouhimolta jatkettaessa ratapohja kulkee metsän läpi. Ajoittain on myös kallioleikkauksia. Ratapohjan varrelle osuu ratakilometrit 221, 220 ja 219, mutta kilometripylväitä ei ole jäljellä.
Ratapohjan varrelle osuu myös muutama rautatiesilta, joista yksi on Siitämänpuron kiviholvisilta. Tämä silta on todennäköisesti 1920-luvulta, jolloin kiviholvisiltoja rakennettiin ympäri Suomen rataverkkoa. Nykyinen rata saavutetaan Siitaman liikennepaikalla. Siitaman liikennepaikka perustettiin jo 1895 ja suljettiin vasta 1990. Asemarakennus oli Bruno Granholmin suunnittelema harvinainen Plattform Syl vuodelta 1905. Ratapohja yhtyy nykyiseen rataan entisen rautatieläisasunnon kohdalla. Siitaman asemarakennus sijaitsi tästä parisataa metriä eteenpäin. Se purettiin 1993. Kiitos kun katsoit videon. Laitahan kanava seurantaan, jotta pysyt ajan tasalla.